Helsingin pörssi on mukana uudistuminen kiertueella? Helsingin pörssi on mielellään mukana uudistumisen kiertueella sen takia, että tässä maassa on paljon tekemistä yritysten pääomahuollon osalta ja sillä puolella myöskin pitää uudistua sen lisäksi, mitä yritykset muuten uudistuu. Ja meillä on paljon hyvää kerrottavaa siitä, että miten yritykset voi hankkia pääomaa kasvuun ja kansainvälistymiseen. Miten konkreettisesti pystytään auttamaan yrityksiä uudistumaan? No, me käydään hyvinkin alkuvaiheen keskustelua yritysten kanssa, jotka haluavat laajentua, varsinkin tehdä investointeja ja sitä kautta luoda työpaikkoja. Käydään sitä keskustelua, että miten se pääoman huolto pitää hoitaa, miten saadaan sitä pääomaa, sekä oman pääoman ehtoista rahaa että myöskin velkapääomaa. Ja siihen sitten yhdessä neuvonantajien kanssa tehdään suunnitelma sille yhtiölle, jolla sitten saadaan vietyä asioita eteenpäin.